Tere! Hei! Mr. Takama. Moi moi. Back again. Tänään on vuorossa täyspitkä selkätreeni. Kyllä. Mitä me tänään nähdään? Mä en tiedä yhtään. Täällä on ollaan Solana Fitnessillä ja tää on vähän täynnä tää paikka. Että mennään vähän sen mukaan, että mitä sä tulee vapaana. Joo. Tässä meitä on tämmönen perus eksoottinen ylätalja, niin haluaisin tässä vähän niinku lämmitellä noita lihoja ja katsoa sitten vähän sen mukaan, että en mä nyt oikeastaan ikinä jaksa sillä tavalla suunnitella noita. Tai siis sillä tavalla, että välillä tuntuu siltä, että nyt runtataan T-kulma soutuu kovaa ja välillä tuntuu sitten siltä, että nyt hinkataan ylätalle ja välillä tuntuu siltä, että nyt pistää latsit liekkeihin ja en tiedä, katsotaan mitä. Liekitetään tuntuu. Tänään. Liekitellään, joo. Liekitellään. Kyllä me ainakin tällä aloitellaan, mä olen, että toinenkin liike on tämmönen. Yes. Tämmönen vähän eri kahvalla sitten tehdään. Tää on vaan niinku tätä mun mättöä. Yes. Et hajotkaa siihen, saatana. Hajollaan. Pienillä painoilla mennään tässä vaiheessa. Tää on lämmittelysarja. Niin. Kyllä niitä on nähnyt joskus niitä semmosia lämmittelysarjan ensimmäinen sarja. Vetoja. Niin, mikä sun kunto nyt on? Kiristynyt, kasvanut, pienentynyt? Varmaan. En tiedä, ehkä vähän kiristynyt. Voidaan, jos mä innostun lopussa, ottaa vähän paitaa pois ja katsoa sitten. Sitten tuossa mä oon kaksi kertaa sattumaa kautta käynyt kaksi kertaa tänne Anin kebabissa kebabilla. Okei. Okay. Se lupaa tietenkin aina paineet, kunnon puolesta. Paineet on kohdilla. Ei, mulla oli 4 tuntia palavereita ja kävi 12 alkoi ensimmäinen. Mä olin 11:30 siellä Anissa. Vetäisin normaa, niin kuin nopeita lautasellisen tein sitä lammaskebabia ja riisiä ja vähän salaattia. Ai että, äkkiä sinne nälkä tulee. Äkkiä sinne palaveriin. Sitten siellä mä oon sinne 2:30 aikaa, että ei pitäisi olla 4 treenaamassa, että voinko mennä tuonne yhteen kiinalaisen syömään, että siellä vettiin vain kahvia. Sitten se kiinalainen oli kiinni, tämä Mingin nykyinen Seaside Garden, ei saatu Cantonin kanaa. Niin paska. Mentiin siihen, kebabti uudelleen. Yes. Siellä se myyjä kysyi, että syötkö sinne taas? Sitten mä sanoin, että joo. Sitten kun se näki, että mä hain ruokaa, ai sinä syöt oikeasti taas. Ei jumala. Joo. Kehon rakentajat. Mutta joo, ei se mitään. Ei se mitään, toi kerappi nyt ei ole mikään mun jokapäiväinen juttu, se on ehkä enemmänkin kerran 3 kuukaudessa, paitsi tänään aika paha. 2 kerappia yhtenä päivänä. Niin. Poikkeus vahvistaa säännön. Joo. Tuo talja on vaan pieni vai onko tuo domino iso? Hyvin menee perille. Välitön pumppi. Instapump. Instapump. Hei, kiitoksia hirveästi kaikille. Ei tästä videosta vaan siitä, että porukka on kommentoinut, porukka on kattonut videoita. Meidän eka video on katsottu varmaan 18 000 kertaa, se on hirviä määrä. Se on kyllä. Sitten älyttömästi kiitoksia siitä, teitte mun ensimmäisestä Iltalehti-blogista, Lista 1:n blogi. Niin, se meni heti luetuimmaksi. Joo, se oli Iltalehden blogipalvelu 1 perjantai-illasta maanantai-aamuun. Se on aika moinen, kun siellä on Hytöset ja kaikki kyllä. Oikeat bloggarit. Niin, oikeat kolumnistit kirjoittamassa, se oli aika moinen juttu. Ja kiitoksia 1500 Valepeitiesivun fanista, se oli kans aika moinen juttu. Että en olisi uskonut kyllä mitenkään, että ottaa huomioon, että en ole vuorannut sitä sivua tuolla mun tyttären ryhmässä, jossa sitten vähän enemmän lössiä katsomassa. Että se on vähän niin kuin virallisesti sitten lähti se eka teksti. Tekstikin sitten siitä liitoa. Milloin seuraava blogiposti? Varmaan perjantaina. Joo.
Okay. Mulla on 15 aihetta valmiina jo ja on kaikki semmoiset, että mun ei tarvitse kuin istua ja suoltaa antaa, se ulos. Antaa sormia ja jauhaa paskaa. Just näin. Puolin tunnin verran ja siinä on blogi. Näinhän se menee. Niin. Parhaimmillaan. Joo, niin. Kyllä. Yes. Oi, vittu, tää on mulle ihan liikaa päivä. Aina paina. Rupee vähän olemaan ryskäämistä. Tänään voitaisiin vähän ryskää. Tietenkin kun kamera kuvaa oikeita treenejä, niin se on semmoista älytöntä show off -paskaa. Kyllä, en mä oikeesti näin treenaa, mutta nyt kun kamera kuvaa, niin mähän toisen tangon. Joo. Tää on semmoinen reikiä. Se on aika terävä, sinne menee ihmisten känsiä piiloon tonne kohdan sisälle. Hyi. Krippi. Hyi. Kinnattavan tuntunut. Onks joku ominaisuus siinä kahvassa? En mä oikein tiedä. No niin, mitäs nyt tehdään? Tehdään. Vedellään vähän selkää taas. Hyvin lähtee. Lohkeilee toi selkä. Tässä on tää liike oikeastaan semmonen, että 2 viikkoa sitten mä olin yhden ohjattavan kanssa salilla. Ja sitten siellä oli tämmönen kahva. Mä venytin sinne selkää ja otin jotain kakkaa. Nyt mä vein sinne puolikkaan toista. Ja tunnustelin, että oi saatana, mitä tuntuu tuolla, latsien yläosassa. Ja sit mä sinne muutaman toiston tein ja sit mä päätin, että tässä on nyt uusi liike. Sit sitten tuli uusi liike ja se on oikeastaan aika hyvä. Se perustuu oikeastaan semmoiseen venytykseen. Voisi sanoa, että Pekka Kotipohja ehkä innosti aavistuksen verran, niin kuin ajattelen tällaista liikkeenä, koska Pekkahan laittoi siellä omassa viestiketjussaan palkkiksella semmoisen Jason H-nimisen, eli Jason H-U-H, niminen Jannu, niin laittoi semmoisen treenejä, ja se Jason H tekee sitten pelkästään venyttäviä juttuja selällä. Ja tässä liikkeestä voi ajatella sillä tavalla, että tässä on niin kuin, ihan pikku osa on sitä semmoista pulloveria. Eli sä painat pikkusen alaspäin, mut sitten se on kuitenkin se loppu on veto. Joo. Mut mä keskityn aika lailla niinku tohon niinku alku. Että tää on niinku kerrankin tämmönen liike mulle, joka on niinku pelaa tuolla venytyspäässä ennemminkin. Joo. Mulla on monessa näistä niin on supistavia. Joo, niin on. Supistelevia juttuja. Meidän lihat vaan krappiin koko ajan, kun ottaa niin vitun kovaa. Liikaa kebbe. Eli tässä on tosiaan ideana vaan touhuta tuolla venyttävän kolmanneksen osa-alueella. Eli en edes yritä vetää tankoa tuonne rintaan, vaan keskityn nyt ihan tuohon venyttävän vaiheen kiusaamiseen. Joo, joo. Oi vittu, nyt rupeaa vähän. Onko liikaa? On vähän liikaa romua. Tässä on paljon vähemmän painoa, mitä tuo talja antaa. Nyt on kyllä show-painot. Ei tässä siis... Toi ryskää toi talja tossa, mä en ryskää. Show-painot. Fuck off. Sun ei pitänyt kuulla tota, se oli vaan katsojia. Joo, mä itekin testasin tota, aika hauska tuntuma. Siellä, sillä saa tuolla liikkeellä.
Ja tossa niinku tää ei varmaan näytä enää nyt hirveän puhtaalta, kun porukka aina sanoo. Mä en sen takia nyt treenaa epäpuhtaasti, vaan siis tälleen mä treenaan oikeesti, mutta se nyt on vaan tullut. Mä painan sitä tuntumaan, niin porukka niinku on nyt sitten siinä uskossa, että mä otan pikkurillillä kiinni ja laitan semmoisen painon, millä mä pystyn tekemään 11 ja mä teen sille tiukan kutosen. Ei se sitä oo. Sarjat on joskus pitkiä, okei, mutta mä oikeastaan välitän niinku siitä pituudesta niin paljon, että ei niinku... Mä vaan tein. Nappaan tangasta kiinni ja teen niin kauan, että vituttaa. Ja vähän päivästä riippuu, joskus sitten vetää vähän isompaa painoa ja joskus sitten vähän kiusataan pienemmillä. Että eipä se nyt oo. Voisi tästä tehdä yhden sarjan vielä ja sitten lähdetään ryskää sitten tonne. Johonkin provoliikkeeseen. Nimenomaan, kyllä. Kyllä. Pum! Kyllä se hyvin näyttää tuo liha tuolla liikkuvan. Mulla on tuosta lihaveitse ja leikkaa itselle tommosen paistin tuolta. Mä tiedän, onko selkälihas paistin. Okei. Yes. Sitten. Sitten meillä on tässä panattan. Perspanattan tämmönen selkäveto laite. Ja tää on tarkoitettu tehtäväksi istuin. Mutta silloin kun mä teen tätä molemmilla käsillä ihan tästä, niin mä menen näin. Mä oon itse asiassa tehnyt tässä joskus aika pitkälti tätä samaa liikettä, mitä äsken tehtiin. Eli hirveästi painoa vaan tonne ja sit niinku tästä näin, että toi olkuvarsi lähtee ihan samalla tavalla niinku tosta oikeastaan niinku taakse. Ja tää aika, tästä pystyy niinku vielä rajummin ottaa ton venytyksen. Joo. Mut sulla on taas toi munat tos penkissä asento, että joo. Ei olla niinku... Mut tää nyt on oikeastaan sitten, että mä oon tehnyt tän vähän niinku samaan tyyliin kuin tehtiin siinä meidän ekalla videolla tätä Vince Taylorin liikettä, jonka Mano Koitila näytti siellä Kemissä viime kesänä mulle. Ja niin kun, tää nyt oikeastaan osoittaa sen, että se ei oo niinkään sitä laitteesta kiinni. Että napataan tangosta, mietitään, sijoitetaan, aktivoidaan. Ja sitten ei muuta kuin editään se oma pituutuskohta sieltä lihaksesta. Ja kyllä se löytyy sieltä ennemmin tai myöhemmin. Että tää mikä tässä niinku yhden käden petoliikkeessä, jotka ei oo ajahukkaa. Se juju on se, että sä pystyt aktivoimaan, sä pystyt tekemään tämmösen lievän sivukierron. Ja sitten vielä tietyissä liikkeessä voidaan kohta katsoa tuo teknotimi. Toi ihan soutu. Ja pystyt vielä pelaamaan tällä asennolla ja sit sillä vartalon kierrolla. Ja pystyt sinne saamaan niinku semmosen jumpi, että mä pystyisin oikeastaan varmaan tekemään tuon selän ilman tätä laitetta. Pelkästään tällä liikkeellä. No, hei ryskönä, hei, ei voi mitään. Jokainen koittaa tai ei kokeile. Mulle oikeastaan ihan sama. Enemmän selkää mulle, jos ei porukka kokeile. Kyllä, on olemassa sellainen selkäpool, mitä me kaikki käytetään, sen universaali energia. Ja kyllä. Ne, jotka ei sitä osaa täppää siihen pooliin, niin... Niin, että älkää viekö mun kiintiötä saada. Niin. Ja niinku tässä näin, mä ei tarvitse mitään muuta kuin hakee. Sieltä se on niinku, mä pystyn tästäkin ihan aktiivisesti hakee sen kohan, että milloin vittu se... Se vaan kerta kaikkiaan jännittyy niin rajusti, se menee perille siis niin kuin aivan saatana kovaa. Joo. Ja ihan turha sanoa yhtään mistä, että joo mä voin vaikka maitopurkia puristella sitä. Vittu, se on aivan eri asia.
Totta kai jos tekee 1000 toistoa hernekettipurkilla, toki siitä tulee pumppi. Mm. Mutta entä jos tekeekin 10 toistoa oikeata selkäleiken liikettä ja sen jälkeen on selkä turvoksissa, niin se on mun mielestä vähän eri asia. Kyllä. Jes, jes. Kyllähän se sieltä lähtee turpoamaan. Jouluksi. Kinkut kuntoon. Kuten näette, siellä ei ole maitopurkkia siellä, vaan siellä on 40-50 kiloa. 60. Täällä on muuten aika loppunut vähän porukkaa just. Hyvä kuvata. Joo. Ehkä ne tiesit, me tullaan ja lähti karkuun. Jes, jes. Jes, jes. Tää näyttää hyvältä tää panattan laite. Hauska toi vipuvarsi tossa. Puristaa. Yes, yes. Hyvä. Näyttää menemään perille. Joo. Ja en tiedä, jos joku laskee noita toistoja, niin 15-20 ainakin. Sitten laskee, mutta mä en jaksa. Mä teen vähän niinku niin monta kuin niitä nyt tulee. Mm-hmm. Mä tiedän, että sit kun mä saan enempää, niin niitä on tarpeeksi. Näinhän se on, että ei kaikkia toistoja tarvitse laskea, että... No... Paitsi sotilaspenkki satasella. Joo. Mä ite uskon siihen, että käytetään siihen raudan liikutteluun lihasta. Laitetaan niin paljon painoa, että se liike on vielä sillä lihaksella. Ja se siinä on se niinku mun filosofia, että se on sitten niinku jokainen saa ihan itse päättää, että miten paljon tai miten vähän, millä tekniikalla sitä rautaa liikuttelee, että fine, joku saa tosi kovaa rykimällä ja ryskäämällä ihan samalla lailla sen selän treenattua ja jollakin on helvetin hyvä selkä sillä lailla, se sopii sille henkilölle hyvin, ei siinä mitään, jokainen käyttää sitä semmoisia metodeja, mitä sopii parhaiten. Kyllä. Tässä on jokaisen salihirmun lemppariliike johtuen siitä, että tuon saa laitettua molemmille puolille 3-4 punaista levyä sitten ryittyä täysillä. Se on eri esimerkiksi selälle. Mutta vaikka se nyt onkin sitten nimetty turhaksi, niin mä teen tätä itse yhdellä käyllä. Ja mä sijoitan pikkusen tää liikerata menee snadisti tänne hiistoon. Hyvä esimerkki. Gymlikon vastaava kone, jos se liikerata menee niin viistoon, että siinä esim. Mä seison tässä näin, ihan laitteen sivulla. Joo. Mut tässä se ei ole ihan niin radikaali, että mä menen tähän. Ai niin, tänne ei pitänyt olla selostusvideo. Mä laitan mun rintamasuunnan valmiiksi näin, jolloin mulla on käytännössä tässä kohtaa ja noi niinku bileet tuolla mun selkä venyy. Mm-hmm. Ja sit mä tästä näin, kun mä vedän, niin
Ja niin kuin mä vedän aika pitkälle. Ja tässä kohtaa mä tein tämän niin kuin samaan aikaan tuon sivukierro ja sitten pikkusen vartaloa myös. Niin, pikkusen tein tuota sivutaivutusta. Joo, ja joo. Loppujen lopuksi niin kuin aika lyhyt liike, että tässä keskitytään vaan niin kuin tähän. Yes, yes. I can feel the burn. Seuraava kättä. Rintamasuunta taas viistossa. Tällä kertaa tietty toisinpäin. Ja sit lähdetään. Jännitys sinne latsille. Ja yes. Hyvin liikkuu. Tästä näkee oikein hyvin, että tuo latsi liikkuu tosi hyvin. Ja tämä ei vaadi mitään muuta kuin kokeiluvaiva. Joo, silleen mulla on kunnerokki. Jos on tottunut tekemään kahdella kädellä, jos tykkää siitä, miten se toi pehmoste painaa rintakehää kasaan, kun tuossa on 100 kiloa per puoli. Niin muuta kuin sillä tekniikalla sitä vaan eteenpäin, mutta kannattaa välillä tulla astua ulos sitä muotista, siitä laatikosta, missä ehkä viimeisen 50 vuotta riehunut. Kannattaa välillä kokeilla vähän jotakin uutta, koska niistä saa nopeasti hemmetisti lisää maustetta siihen tekemiseen. Yes. Yes, yes. Paina. Välipause. Ai paine päällä. Joo. Kevin Levronen ilme ja pose nyt päälle. Miten se Kevin tekisi? Se ei näe, se irvistää. Joo. En mä jaksa pose. Näytä vähän. Leveä selkä. Ei vittu, kun ei leviä. Sehän on leveä ku. Kato nyt, sieltähän se tulee. Pum. Aika hyvin muuten lähtee. Joo, kyllä. Ehkä jopa vähän paremmin irtoa kuin... Oi vit, kato nyt mitä tapahtuu. Lähtiinko kynsi irti? Ei, elastani. Mulla on... Posetit niin kova, että kynsi irtos. Oikea pohja krampannut. Kiinalaisen lääketieteen mukaan vasemmassa peukalossa on semmoinen akupiste. Sen ilmanotto, kun peitetään, niin se niin vaikuttaa tuonne vastapuoleen oikeaan pohkeeseen. Tai sit voi olla, että mä leikkasin banaania aamulla. Joo, mulla nousi kulmakarva täällä kameran takana, mutta hillitsin itseni kyllä. Siinä oli hyvin lähellä, että moni sun fani lopettaa sun katsomisen tohon pisteeseen. No, ja sitten ehkä ne pari uskollisinta laittaa teipin peukkana, kun niillä kyllä, kappaa. Kyllä. Pum. Joo, ei kun mieti vaan, että... No joo, vai mitä se ikinä. Tässä on semmonen liikevariaatio. Rainer Ulkku Olgren. Se ei näyttänyt, vaan mä vakoilin häneltä. Eli
kun tässä on niinku normaalisti napata näistä kahvoista kiinni ja mä pitkään katsoin, että miksi toi olku tekee tää aina sillä tavalla, että se ottaa tästä kiinni. Joo. Ja sit kun mä eka kertaa kokeilin ja mä en maattanut kerta kaikkiaan lopettaa, mä tein niin monta sarjaa tätä, että mulla loppujen lopuksi mulla oli selkä niin kovaa turroksissa, että mulla oli vaikea hengittää, kun ne selkälihat painoi mun keuhkoja kasaan. Mä en edes vittu liioittele ihan tosissaan. Sori, kun mä kirjoilin vähän tässä. Ei tässä muuta kuin kaikille, että sit kun ei pysty enää hengittämään, niin sit on pumppi paikalla. Ja pitoa siellä alhaalla. Ja tää on itsekin tehnyt tätä liikettä nimenomaan tällä salilla, tällä laitteella. Toi on ihan helvetin, ihan mieletön liike. Se oli hyvä. Aika hyvän tahtiin pätkittää näitä liikkeitä. Joo. Joo, ei sulla paljon taukoa tästä tuu. Senkin mikä tulee, niin se on melkein tämmöstä niinku puhetta, että sitäkään ei varmaan olisi. Ja vielä tiiviimpi tahti sulla. Joo, ei tässä niinku sillä tavalla yksin kun tekee ja keskittyy, niin ei se lämmittely, niin se 3 varttia sitten tuolla pukkarissa. Ollaan uudessa paikassa vähän vuorikiipeilemässä. Joku sijoittanut on tähän tarkasti. Totani, tää oli tässä tällä kertaa. Se jäätiin nyt siihen. Joo. Se ei muuta kuin... Joo. Odota vähän, mulla on jotain asiaa, sanoi toi Talja ja jää niin, paita kiinni. Mitäs sitten tehdä? Sitten tehdä tätä keikkulmaa. T-kulma soutuu. Eikö sä teet ihan taatusti jotain yhden käden vetoja? Ei tule. Voi vitsi. Se on ihan perus kahden kerran. Jos sä teet vielä pidempään tätä, niin tulee copyright-claimi vielä. Se on sen verran aidon kuulonen. Joo. Ei, ei, ei. Kumminkaan se tekis. Kai se on ihan sama. Voi ottaa jostain kiinni ja vetelee. Noin. Sulle sanottiin viikonloppuna. Kun olet jostain kiinni, olet vetelee. That's what she said. Ei niin väliä. Tekniikalla. Mä en tiedä, jos mä en niinku kelvollinen enää tekee tällaista liikettä, kun kaikki joka paikka ne Suomessa. Tää pellepaita vähän haittaa tätä suoritusta. Ihan jees. Kyllä se näyttää niinku yhtä ankaralta kuin noin muutkin liikkeet.
kulmasoutuhan on kyllä semmonen, että se joko saa selkää tai sitä ei saa yhtään. Ja viittaan tällä siihen esimerkiksi, että alaselkä ei mulla itellä kestä tuossa kulmassa seisomista. Ja tässäkin on siis niin kuin pari koulukuntaa, toinen painottaa sitä, että ollaan L-muodossa. Mm-hmm. Mutta tota niin, sitten on tää Yates-suuntaus, jossa ollaan vähän enemmän pystyssä. Joo. Ja tota, jos miettii niin tämän liikerataa, joka on selkeästi tämmönen pyöreä, mm-hmm. koska tankohan toisesta päästä tuolla istukassa, mm-hmm. niin mulle tulee ainakin aika luonnollisesti toi niin sanottu lopputulema. Joo. Sitten tuonne niin kun mä oon pikkusen pystymässä. Joo. Mutta ei se mitään niinku ne jannut, jotka on perustellut se L-asennon, niin siinä on kyllä ihan niinku täys logiikka, mutta mä saan ton kovempaa tonne NS-ongelmakohtiin kyllä perille. Kyllä. Vähän hengästyttää. Yes. Pitkään pidät. Mä pystyn tekemään ton pidon sillä tavalla, että joo. Siellä, joo, joo. You're not invited. Nää ilmeet. Joo. Joku oli tehnyt jo aika monesta ilmeistä giffin. Joo, mua vähän häiritsee vaan kun tietty porukka, että ei se ole pakko toista muuta kuin rekisteröityä sinne vaan sen takia, että saa postettaa joku helvetin mango, ei kun avokado giffin sinne, niin se misti sillä tavalla häiritsee, että joku niinku rekisteröityy sen takia pakko toistelle, että saa postettaa giffin, jossa mä pelleilen ja mun susta tulee avokado, niin se on vähän niin semmonen niinku mitä. No, nää on näitä internetin trolleja. Ei kai kuulunut mitään. Ei. Tässä on tämmönen ominaisuus tässä, että mä ryskäin. Suurin piirtein kaikki päät kääntytään salilla äsken, kun liike loppu. Onko se paljon vielä? Joo, mennään katsomaan. No niin. Täällä oli jossain semmonen kunkoa tämmöseen tissikoskille tarkoitettu pehmuste, jonka päällä voi olla polvi tee, mutta en tiedä. Näytätkö sä nyt ton liikkeen, mitä sun piti tuolla näyttää, vai uusi liike? No, voimme näyttää jo. Mä otan pari settiä vielä, mä vähän rutistelen näitä viimeisiä vaan. Joo. Siellä pois. Tää on se liike itse asiassa, jonka näitte siinä ihan meidän ekalla videolla, millä me aloitettiin. Niin yes. Näitä tämmösiä, millä mä yleensä lopettelen sitten, että ihan ne viimeiset mehut sitten pois. Joo. Ja tässäkin voi kokeilla muuten, että minkälainen vaikutus sillä on, että laittaa sitä selkää vähän kupille. Vetää tästä. Ja sitten minkälainen vaikutus sillä on, kun tulee vähän näin. Joo, totta. Koska se on pikkusen niin eri lailla osuu tänne. Okei. Okay. Oikeesti mä enää jaksa, kun mulla on selkä aivan paskana. Mut hei, mä näytän nyt sen, kun joku kyseli tosiaan pakkotoistolla, että miten se tehdään silloin, jos ei ole semmoista laitetta ja halutaan yhdellä kädellä aktivoida se lantio. Mm. Se on aika easy. Mennään näin. Sitten pikkusen tuntee sitä kylkeä tänne liikkeen suuntaan. Ja napataan se jännitys tuonne latsille. Ja
Ja me... se olkavarsi käytännössä tulee aika suoraan niinku alaspäin. Kyllä. Eli se ei niinku lähde tänne seikkaan. Joo, niinpä. Vaan se niinku heitit kyynärpää, olkavarsi tekee ihan suoraan niinku tän liikkeen. Tota, tää melkein näyttää niinku jopa paremmalta kuin toi. Tää koska toi liikkuu tuolla toi. Aika hyvä. Miltä se näyttää sitä takapuolella tässä kuvattuna? Joo, kyllä. Hyvin lähtö. Siinä. Mennään pullistelemaan. Noni. Se oli tässä. Meillä on varmaan kolmannen kesti läpinöinnin vajaa tunti helposti. Joo. Monetamassa päästiin aloittaa. Se oli 20 yli. Joo, suurin piirtein. Joo, se on nyt 40 minuutin. 45 minuuttia. Joo, kyllä. Niin mä lupasin näyttää kahden kebabin jälkeen pari posea, mutta mä varoitan. Tässä on siis diettaamaton kunta. Ei kannata odottaa mitään niinku liian tiukkaa pakettia, mutta ilman aerobista, ilman diettaamista, niin kahden kebabin jälkeen näyttää suunnilleen tuolta. No niin. Mä kävin kaksi kertaa kebabilla tänne oikeesti. Säälittymään. Se toinen oli vahinko oikeesti. Iskendaari ja rullan kebab. Kunnon leipä. Onko lukas? Helvetin hyvin lähtee. Ihan helvetin hyvin. Mutta nyt nähdään mä näin Ari Uusitalon perjantaina. Aamulla heti. Sitten me katsotaan vähän mun kondista. Ja sitten ilman kebappeja pari arvioita. Nostanko mä kaloreita, mä itse asiassa tiepuolen mä syön. Mut sit katsellaan, että mitä mä teen ensi syksyn suhteen. Jos Ari näyttää peukkua, niin sitten ehkä saattaa olla mahdollisuus, että mä kisasin alle 90. Joo, tulee pari semmoista nöysipoikaa. Toinen on Pekka Kotipuo ja toinen on Mika Nyyssälä. En mä tiedä, onko joku kuullut joskus. Ja ehkä joku ehkä jossain välissä, mutta mutta siinä on tietenkin monta mutkaa ja matkaa edessä. Ja mua vähän ehkä kaduttaa nyt jo, että mä otin noin paijan pois. mutta hei, Reskunnan Heik ja pum! Pidäpä kyllä tästä niinku... Vittu. Nyt kun se vatsa on piilossa, niin tosi vaikuttava. Nyt kun vatsa on piilossa. Ei tää nyt niinku mun mielestä ottaa huomioon, että mä oon tehnyt tän vuoden aikana kaksi aerobista. Toinen oli Jenkeissä ja itse asiassa toinenkin oli Jenkeissä. Mm-hmm. Joo. Oli molemmat siellä rannalla. Siellä oli kiva josta jolkotella, mutta ne olisit siinä. Normaalisti sitten mentiin muuten ihan ruokavaliolla ja kuilla puntilla viikossa. Mm-hmm. Tää nyt ei oo mikään niinku... Tästä on kiva jatkaa. Siitä on hyvä jatkaa, joo. Ja aika pienellä panostuksella silleen, että... Niin. Miten sitä nyt sanois? En tiedä paljon syön kun on nälkä, juon kun on jano. Mä syön vaan niitä oikeita juttuja. Mulla ei oo oikeastaan niin kun, ei tule semmoista hetkeä, että mä mietin, että vitsikö saa syödä, koska mä oon löytänyt ne jutut, mitä mä oikeasti haluan syödä, ja se on riittänyt hyvin mulle. Ja mä oikeastaan sitten, mä en tarkoituksella jäkitä niin kun valtavirtaa, mutta mä oon huomannut, että mun pitää löytää ne mun omat jutut, jotka just mulle toimii. Ja oikeastaan
kaikki olisi hyvä sitten löytää ne omat jutut, ja ne omat jutut ei ole välttämättä tietenkään niitä juttuja, jotka mulle toimii. Mm-hmm. Jollekin voisi toimia ihan eri hommat, mutta pääasiassa tekeminen on niinku itselleen mielekästä, eikä jollekin toiselle, vaan just, että itse saa sitä mahdollisimman paljon irti. Ei kai siinä. Tykkäilkää penkkipunnerus.fi-sivusta Facebookissa. Käykää klikkailemaan Vale PT-sivulla kanssa. Olette varmaan nähneet sieltä. Lukekaa Iltalehden blogeja. Ja jos kiinnostaa, niin lukekaa treenejä mun kanssa. Hyvä. Kiitos, Tomi. Kiitos. Palataan asiaan taas. Yes. Yes.